Kiitos Kati ja Topi, aivan mahtava lauluvalikoima. On hiukan hankala istua edes, kun mä oikein työnny, millä tavalla tässä kirkossa saa käyttäytyä, että saako tällä nostaa kättä ylös tai heiluttaa, tai pitäisi istua hiljaa kiltisti, niin kuin kunnon papin eläkerovasti kuuluu, mutta no. Kaipa täällä saa, ei ainakaan kukaan vielä huomauttanut. Mahtava laulaa teidän kanssa yhdessä. Näissä lauluissa, niin kuin huomasitte, Jeesus oli keskipisteenä, häntä ylistettiin, häntä palvottiin. Hän on se, joka tuli sanaksi, eli Jeesus, Jumalan sana, asui meidän keskellämme. Hän tuli lihaksi ja asui meidän keskellämme. Ja mahtavaa ajatella, millä tavalla tuo Jumalan sana sitten käyttäytyi täällä maailmassa. Kun Jeesus tai Jumala sana tuli lihaksi, niin hän alkoi puhua ihmisille. Ja Raamattu kertoo Jeesuksesta, että hän puhui niin kuin se, jolla valta on, ei niin kuin heidän kirjanoppineensa. Eli Jeesus ei vaan niin kuin opetellut Raamattua ulkoa, toki hän Vanhan testamentin osasi kunnon juutalaisena, vaan hän oli se sana. Ja kun hän sanoi jotakin, niin aina tapahtui. Aika usein, kun Jeesus teki ihmeitä ja parasi sairaita, niin hän sanoi pelkästään sanan. Ihminen tuli terveeksi. Eli hänen sanoissaan oli tämmöinen käsittämättömän suuri voima. Jos tarkkoja ollaan, jokaisen meidän sanoilla on voima. Se vaikuttaa jotakin. Meidän kielteiset sanamme, ne kumuloituvat, ne lisääntyvät, ne vahvistuvat. Ja mitä enempi me viljellään kielteisiä sanoja, sen enempi tässä maailmassa on harmia, koska kielteisyys lisääntyy niin kuin moninkertaistumalla meidän sanojemmekin kautta. Vastaavasti myönteiset sanat, niillä on myönteinen vaikutus. Eli ei ole aivan sama se, mitä me puhumme ja minkälaisia sanoja me käytämme. Kannattaa tarkkailla omaa kieltänsä tai omaa sanavarastoankin jopa. Sanalaskut 15. Tämä viimeisin Raamatun käännös, luen tätä yhden kohdan, jae 4. Lohduttava puhe antaa elämän rohkeutta, petollinen sana murtaa mielen. Meidän edellinen Raamatun käännöksemme 30-luvulta sanoi tämän asian ihan samalla tavalla, mutta seuraavilla sanoilla. Sävyisä kieli on elämän puu, mutta vilpillinen kieli haavoittaa mielen. Sitten tämä uusi Raamattu kansalle -käännös, joka tuli joku vuosi sitten, otan nyt sieltäkin sen tulkinnan, joka jälleen kerran on kyllä ihan samaa tarkoittavaa, mutta hiukan eri sanoilla. Lääkitsevä kieli on elämän puu, mutta kielen vilpillisyys haavoittaa mielen. Itse asiassa tämä Raamattu kansalle -käännös on hyvin lähellä erittäin yleisesti käännettyä englantilaista käännöstä. Ja sitten vielä vanha Biblia, joka on siis satoja vuosia vanha, erittäin vanha suomea oleva käännös. Jostain syystä minulla on tällainen lapula ylhäällä Raamatun välissä, mä yksi päivän mietin näitä eri käännöksiä, että mitenköhän tuo asia on ilmastu erilaisissa Raamatuissa. Niin tämä vanha Biblia sanoo näin, terveellinen kieli on elämän puu, vaan valhettelevainen saattaa sydämen kivun. Eli kielestä on käytetty tällainen kuin monenlaista attribuuttia, lohduttava, sävyisä, lääkitsevä, terveellinen. Ja kaikilla näillä on ihan sama alkuperäinen merkitys, eli meidän kielemme, meidän sanamme, ne vaikuttavat, ne ovat lääkitseviä, ne ovat sävyisiä, terveellisiä, lohduttavia, antavat elämän rohkeutta. Tai ovat elämän puu, se on niin kuin istutettu, Jumalan istuttama puu meidän ajatusmaailmassamme, joka antaa hyvää, kantaa hyvää satoa, hyvää hedelmää. Mutta vastaavasti sitten tuo vilpillinen kieli, tai kielen vilpillisyys, tai valhettelevainen, tai petollinen sana kaikissa käännöksissä, se murtaa mielen, se haavoittaa.
se saattaa sydämen kivun. Ja kun palaan taas tähän Jeesukseen, Jumalan sanaan. Kun Jeesus tuli maailmaan, niin hänen kielensä oli parantava kieli. Hänen kielensä, hänen sanavalintansa, hänen tapansa puhua ja käyttäytyä, se aina toi elämän rohkeutta. Se oli todellinen elämän puu maailman keskellä, niin kauan kuin hän täällä oli sen reippaat 3 vuotta. Ja hänestä muun muassa Pietari kirjoittaa apostolien teossa tai sanoo apostolien tekojen mukaan erinomaisen todistuksen liittyen tähän. Te olette kuulleet Jeesuksesta, nasaretilaisesta, jonka Jumala voiteli pyhällä hengellä ja voimalla. Hän kulki ympäri maata, teki hyvää ja paransi kaikki, jotka olivat joutuneet paholaisen valtaan, sillä Jumala oli hänen kanssaan. Jeesuksen nimi Immanuel, joka sekin noissa laulun sanoissa esiintyy, tuo sana Immanuel, hän merkitsee Jumala meidän kanssamme. Jumala oli Jeesuksessa. Jumala oli hänen kanssaan. Jumala oli voidellut, eli antanut hänelle erinomaisen pyhän hengen lahjan ja voiman. Ja tuon voiman avulla Jeesuksen puheessakin, sanoissakin, oli hyvä valta. Jälleen kerran palaan sitten tähän meidän puheeseemme. Se, mitä me sanomme, se vaikuttaa. Joko hyvää tai pahaa. Ja niin kuin ennen messua alkusanoissa jo kuulimme, kuinka ikäviä asioita maailmassa tapahtuu. Tämä lentokoneen juttu, Germanwingsin onnettomuus Alpeilla, oliko se todella onnettomuus vai oliko se joukko itsemurha, niin kuin nyt on todettu. Ja erittäin todennäköisesti joku mielenhäiriö on ollut tällä apuohjaajalla, joka on ajanut tämän koneen sitten suoraan vuoteen ja 150 ihmistä vei mukanaan. Tämmöisiä ikäviä uutisia tulee meille ihan jatkuvasti. Meni sitten nettiin, taikka sanomalehteen, tai uutisiin, tai mihin hyvänsä. Maailma niin kuin pursuaa uutisia, jotka on täynnä semmoista kielteistä voimaa. No hyvä, meidän on kuulla nuo uutiset. En mä sano, että meidän pitää laittaa pää pensaaseen ja laittaa televisio kiinni ja netti pois käytöstä. Me joudumme joka tapauksessa kuulemaan ja näkemään ja ottamaan kantaakin jopa. Mutta tämän vastapainoksi me tarvitsemme hyviä sanoja. Me tarvitsemme kristittyjä, joiden sydämessä asuu pyhä henki niin vahvasti, että voidaan jopa puhua pyhän hengen täyteydestä tai pyhän hengen voitelusta. Tuo sana voitelu on vähän sellaista kaanaan kieltä, että kuka ymmärtää, mitä se voitelu tarkoittaa. Se tarkoittaa sitä, että meidän sanammekin ovat niin kuin oikealla tavalla voideltuja. Että ne vaikuttaa jotakin. Meidän tekomme, meidän rukouksemme ovat täynnä Jumalan voimaa, että maailmassa alkaa tapahtua hyviä asioita. Ja se on seurakunnan tehtävä, kertoa elävä sana elävästä Jumalasta. Ja itse asiassa me seurakuntana tai kristittyinä, me olemme se hyvä uutinen tälle maailmalle, koska Kristus asuu meissä. Jos me emme ole hyvä uutinen, niin kuka sitten on? Joka tapauksessa joku valtaa uutiskanavat. Jokin voima, jokin mystinen valta valtaa joka tapauksessa median ja ilmapiirin ja vaikuttaa. Jos me kristityt emme sitä tee, niin joku muu ottaa sen paikan. Ja siksi on äärimmäisen tärkeää, että meidän sanamme ovat rakentavia, kehottavia ja lohduttavia. Eli me tullaan tässä Paavalin käsityksen profetoimisesta. Hänelle profetoiminen tai profetian henki ei ollut niinkään povaamista. Nythän maailma on täynnä ennustuksia ja musta tuntuu, että aina vaan villimmäksi menee nuo ennustukset maailmassa. No, pahat asiat nostaa myöskin ennustajat hereille. Mutta Uuden testamentin profetoiminen ei korosta ennustamista. Sekin puoli siinä on, mutta se ei ole se korostava puoli, vaan Paavali sanoi, että profetian henki rakentaa, kehottaa ja lohduttaa. Eli kristillinen seurakunta puhuu sanoja, jotka rakentavat, kehottavat ja lohduttavat. Ja sen rakentamiseen kuuluu toki sekin totuuden sanominen, että me puhumme synnistä ja varoitamme
synnistä ja jumalattomuudesta, mutta sekin täytyy tapahtua rakkauden hengessä. Vetäen ihmisiä niin kuin Jumalan hyvyyden puoleen. Ja seurakunnan tehtävä on olla tällainen profeetallinen voima maailmassa, että ihmiset löytävät hyvän sanoman. Ihmiset löytävät elävän sanan Jeesuksen, joka oli täynnä armoa ja totuutta. Tämän päivän illan teema, joka on myöskin minun puheessani, tulee näkymään, johon mä olen puheessa käyttänyt kohta puolet, mutta tällaista alkulämmittelyä. Me ei tule koko iltaan olla, pitää päästä kaikki kotiin ja minunkin pitää päästä Helsinkiin asti täältä. Niin Paavali aika usein kirjeittensä lopuksi toivottaa armoa. Se on oikeastaan tunnusmerkki Paavalin kirjeessä, että ne päättyy armon toivottamiseen. Ja jos ette ole huomanneet, niin myöskin meidän uusi testamentti, koko Raamattu, päättyy armoon. Herran Jeesuksen armo olkoon kaikkien teidän kanssanne, on ilmestyskirjan viimeisen luvun viimeinen jae. Eli Raamattu päättyy armoon, ja se ei ole sattumaa, että Raamatun lopetus, eli Raamatun viimeinen ajatus on ajatus armosta, koska tämä Jumalan armo on niin äärimmäisen tärkeä. Ja näin myöskin Paavali. No, Korintin kirjeen, toisen kirjeen lopun Paavali päättää myöskin armoa, mutta siinähän poikkeuksellisesti laajentaa tuon armon hiukan suuremmaksi kokonaisuudeksi. Tulkoon teidän kaikkien osaksi Herran Jeesuksen Kristuksen armo, Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen yhteys. Sieltä löytyy nämä tämän illan teemasanat yhteys, rakkaus ja armo. Kun Pyhä Henki vaikuttaa meissä, silloin me alamme ymmärtää jotakin rakkaudesta ja jotakin armosta. Ja tämä on oikeastaan selkeä yhtälö, että mitä enempi Pyhä Henki vaikuttaa meissä, sitä enempi armo ja rakkaus tulevat meille tutuiksi. Ei niinkään, että viha ja tuomio ja pelko ja helvetti ja rikinkatku, ne tulisi meille tutuiksi. Meillä on ollut hyvin paljon tällaistakin julistusta, että me ollaan niin kuin peloteltu ihmisiä taivastielle, että jos et tee parannusta, niin joudut helvettiin, jos et usko Jeesukseen, niin pääset kadotukseen, ja Jumalan viha on sun päälläsi, ja Jumala tulee eräänä päivänä ja kostaa ja rankaisee, ja joka tapauksessa Jumala vihaa ihmisiä. Hän ei voi sietää meitä. Jotenkin tämmöinen niin kuin tunne tulee joskus siitä, kun kuunteli oikein ennen vanha tämmöisiä tulikiven katkuisia saarnoja. Se on pienen pieni osa totuudesta. Synti, kadotus, ne on totta. Mutta Jumalan viha ei ole, se on se teema, jota meidän pitäisi nyt viljellä. Jumala ei vihaa meitä. Se niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainoan poikansa. Johannes 3.16 ei sano, Jumala vihasi maailmaa niin paljon, että hänen oli pakko niin kuin lähettää Jeesus tänne tekemään jotakin tämän vihaamansa maailman hyväksi. Tämä ei ole evankeliumi, vaan niin on Jumala maailmaa rakastanut. Ja siksi Paavalikin täällä Korintin kirjeen lopussa sanoo, Pyhän Hengen yhteys ja Isän Jumalan rakkaus. Eli Pyhä Henki korostaa Jumalan rakkautta meitä kohtaan. Isän rakkautta, niin kuin isä rakastaa lapsiansa. Niin Jumala rakastaa meitä. No nyt etupäässä täällä on naisia suuri osa tässä kirkkoillassa. Mites naisten rakkaus, mikä se äidin rakkaus, mihin se sitten putosi tästä kyydistä? No vanhan testamentin Jumala-kuvaan sanaan El Shaddai, joka on yksi Jumalan vanhan testamentin nimistä. Siihen kuuluu sekä isän rakkaus, tai niin kuin sanotaan tämmöinen miehekäs sotilaallinen voima, että äidin rakkaus on samassa paketissa. Eli Jumalassa on sekä isällinen että äidillinen rakkaus ja lempeys niin kuin yhdessä Jumalassa. Ja Pyhän Hengen yhteydessä me koemme tätä rakkautta. Isän rakkautta, äidin rakkautta. Mutta siinä myöskin me koemme armoa, Jeesuksen armoa.
Ja Johanneksen evankeliumin eka luku, täällä sanotaan tästä Jeesuksesta näin, sen taisi täällä sanoakin kertaalle, mutta luen sen vielä uudestaan täältä. Sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellämme. Ja saimme katsella hänen kirkkauttaan, kirkkautta, jonka isä ainoalle pojalle antaa. Hän oli täynnä armoa ja totuutta. Tuo totuus, jälleen kerran, meidän kielessämme me helposti, tai meidän niin kuin käsite maailmassa, tuo totuus tarkoittaa ankaruutta hyvin helposti. Et nyt puhut totta, joka sana pitää olla totta, se on sellainen ankara, vakava vaatimus. Ja totta se on, totuuteen kuuluu tämäkin puoli. Mutta alkukielessä, kreikan kielessä, tuo sana totuus voidaan myöskin kääntää taivaallinen todellisuus. Jeesus oli täynnä taivaallista todellisuutta, joka on suurempi totuus kuin tämä katova maailma. Me ollaan nähty, kuinka äkkiä tämä maailma muuttaa muotoonsa ja maailma katoaa, vuoret väistyy ja kukkulat horjuu ja vedet nousee tai laskee. Ja me ollaan nähty näitä maailman luonnon mullistuksia sen verran paljon, että tämä maailma on kaukana niin kuin todellisuudesta. Se hyvin äkkiä katoaa ja Raamatun mukaan kaikkien aikojen lopussa alkuaineet kuumuudestakin katoavat, niin raju on se tuho. Ja ihminen siinä mukana. Taivas on ainoa, joka pysyy. Se on todellisuus. Ja taivaallinen todellisuus on se, josta Jeesus tuli alas ja jonne hän on viemässä meidät hänen omansa. Mutta Jeesus opetti isänmeidän rukouksessa hyvin jännän lauseen, kun hän sanoi, että me rukoilemme, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Eli tuo taivaan todellisuus, sen tarkoitus on murtautua tähän maailmaan. Ja Jeesuksen maailmaan tullessa tuo taivaan todellisuus todellakin murtautui, se tuli tähän pimeyteen valona, rakkautena, hyvinä tekoina. Jokainen ihminen, joka kohtasi Jeesuksen, koki jotakin taivaan todellisuudesta. Ja se ei ollut pelkästään tämmöinen niin kuin henkinen, sympaattinen, pieni häivähdys sydämessä, vaan erittäin usein se oli konkreettinen teko. Ja kun te luette Raamattua, nimenomaan jos te luette evankeliumeita, Matteus, Markus, Luukas, Johannes, te huomaatte, miten taivaan todellisuus murtautui ihmisten elämään konkreettisella tavalla. Sokeat sai näkönsä, kuurot sai kuulonsa, nälkäiset sai leipää ja kalaa, lapset otettiin syliin, naisille annettiin ihmisarvo. Kerjäläiset palautettiin takaisin yhteiskuntaan, spitaalitautiset saivat puhtauden ja Jeesuksen kautta heillekin tuli tuo ihmisarvo takaisin. Ja ne, jokainen, joka kosketti Jeesus, tuli terveeksi. Ja löydätte Raamatusta aika yllättäviä kohtia, että Jeesuksen ympärillä koko ajan niin kuin velloi väkeä ja kadut oli täynnänsä. Joskus sanotaan, että koko kaupunki juoksi Jeesuksen perässä. Miksi? Koska he aavisti ja he koki ja he olivat nähneet, että taivaan todellisuus oli tullut maailmaan heitä lähellä. Ja siksi Jeesus uskalsi sanoa erässä synagogassa oman palvelutensa aluksi, Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Tehkää parannus, uskokaa evankeliumia. Eli Jumalan taivaallinen todellisuus tuli Jeesuksen persoonassa ihmisiä lähelle. Ja sen seurauksena ihmiset teki parannuksen, eli mielenmuutoksen. Se parannus ei ollut niinkään sitä, että heidän piti tehdä jotakin, niin kuin suomen kielessä tämä parannuksen tekeminen viittaa aina siihen, että nyt mä teen jotakin. Nyt mä alan käydä kirkossa kerran kuukaudessa, ainakin kerran vuodessa. Mä ostan uuden virsikirjan tai saatan jopa Raamatunkin ostaa pöydälleni ja mitä kaikkea. Mehän keksitään kaiken maailman uskonnollisia hyviä tekoja. Ja mikään näistä ei ole huono. Kirkossa käynti on hyvä juttu, mä sitä sanon. Mutta jos siitä tulee sellainen ihmisen teko, ja me kuvitellaan, että tuon teon ansiolla me niin kuin ollaan parempia Jumalan silmissä, silloin me ollaan niin kuin ammuttu harhaan. Parannus on mielenmuutos. Metanoia, josta tulee sana metamorfoosis, eli muuttuminen,
toukasta perhoseksi, tämmöinen totaali muutos. Minä vaivainen oon mato matkamies maan, muuttuukin perhoseksi. Tai kotkaksi, joka saa uudet sulat, jonka sulkasato on ohi, ja hän pääsee lentoon. Koska Raamattu sanoo, minun nuoruuteni uudistuu niin kuin kotka, psalmi 103. Ja siinä on tavattoman väkevä kuva tämmöisestä metamorfoosiksesta, eli mielen muutoksesta, koko elämän muutoksesta, että tämmöinen vaivainen kotka, jonka sulat on poissa, saakin uudet siivet ja lähtee lentämään. Eli tämä vaivainen mato, se nostetaan Jumalan lapseuteen. Se savirukun pala, joka meni rikki, tai rukko, joka meni rikki, se korjataan ehyöksi, sitäkin me se ekan laulu kuulemme ja laulamme. Jumala eheyttää. Jumala korjaa. Jumala luo uutta. Jopa meidän vanhuuteen asti hän on sama. Ja itsekin tässä mulle tulee joka vuosi lisää, mä en teistä tiedä, mutta ainakin vanhenen joka vuosi yhdellä vuodella. Niin Raamatussa on valtavia lupauksia myöskin meille vanhemmille ihmisille. Että vielä vanhoina he kantavat hedelmää. Että ovat niin kuin tämmöiset valtavat hedelmäpuut, jotka koko ajan, joka vuosi ne tuottaa uutta hedelmää, uutta satoa. Että ei tarvitse ajatella kenenkään meistä, että no tässä tämä nyt oli, ei musta ole enää mihinkään. Että kohan nyt täällä aikani ratoksi istun ja siinäpä se elämä sitten hupenee. Pyöritetään peukalolla keinussa ja ollaan ja oleskellaan. Jumalalla on hommia meille kaikille. On lupa keinutella, ei siinä mitään, varsinkin jos siinä keinutellessa vähän lepääkin ja lukee Raamattua ja rukoilee, se on ihan hyvä juttu. Mutta meitä ei ole tarkoitettu keinuttelemaan loppuikään, vaan julistamaan Jumalan todellisuutta, olemaan Jeesuksen se seuraaja, jonka kautta Jumalan taivaallinen todellisuus murtautuu tähän maailmaan. Meidän kauttamme Jumalan valtakunta tulee ja koskettaa. Me voidaan rukoilla sairaalle terveyttä, me voidaan rukoilla ahdistuneelle lohdutusta. Me voidaan soittaa jollekin, joka on väsynyt ja masentunut ja tarvii niin kuin jonkun, joka kuuntelee ja auttaa ja lohduttaa. Me voidaan tehdä niin kuin miljoona erilaista asiaa Jumalan pyhän hengen avulla. Ja kun me ollaan rukouksessa, me kuunnellaan, Herra, mitä haluat sanoa mulle tänään? Mitä haluat niin kuin viestittää mulle taivaan ihanuudesta ja kenen tykö haluat lähettää minut tekemään jotakin hyvää, eli viemästä Jumalan todellisuutta. Jokaisella meillä on lupa laittaa kätemme sairaiden päälle ja rukoilla tai julistaa terveyttä. Jokaisella meillä on lupa kuunnella ihmistä ja siunata tätä ihmistä. Jokaiselle meille Jumalan valtakunnassa löytyy töitä. Ja Raamatussa on tämmöinenkin aika erikoinen kohta, että sellainen kuin Jeesus on, sellaisia tekin olette tässä maailmassa. Ja muistaakseni Johanneksen kirjassa löytyy tämä asia ajatus. Tämä aika häkellyttävä ajatus, että hyvän aika, eihän me nyt voida olla. Mehän nyt ollaan vaan me. Minä olen vaan minä, eikä mitään muuta. Mun tulkinta tästä Raamatun kohdasta on se, että Jeesuksen seuraajina Pyhä Henki vaikuttaa meissä muutosta. Pyhä Henki muuttaa meitä Kristuksen kaltaisuuteen. Se ei tarkoita sitä, että meistä tulee Jumalia. Ei Jumala on Jumala, Jeesus on Jeesus. Kolmiyhtinen Jumala on aina oma juttunsa. Mutta seura tekee kaltaisekseen. Ja armo Pyhän Hengen yhteydessä, kun armo kirkastuu, niin siitä armosta Tiituksen kirjeessä on tämmöinen kohta, Tiitus 2.11. Jumalan armo on näin ilmestynyt pelastukseksi kaikille ihmisille. Ja se kasvattaa meitä hylkäämään jumalattomuuden ja maailmalliset himot ja elämään hillitysti, oikeamielisesti ja Jumalaa kunnioittain tässä maailmassa. Eli Jumalan armo kasvattaa meitä. Jumalan armo tekee niin kuin tuon taivaan todelliseksi meissä ja meidän kauttamme. Ja toivottavasti meistäkin voitaisiin sanoa, että siinä muuten menee ihminen, joka on täynnä armoa ja totuutta.
Siinä on uskovainen, jonka elämässä näkyy armollisuus ja taivaan todellisuus. Ja siinä on seurakunta, jonne on hyvä mennä, koska siellä on armoa ja totuutta. Siinä on kirkko, minne kannattaa usein mennä, koska siellä jaetaan meille Pyhän Hengen yhteydessä Isän rakkautta ja Pojan armoa. Ja Jumalan valtakunta tulee todelliseksi. Onko ihmeiden aika ohi? Se ei ole ohi. Niin kauan kuin seurakunta on maan päällä, Jumala tekee täällä ihmeitä. Siksi meillä on rukouspalvelu. Siksi me rukoilemme mitä tahansa asiaa meillä on sydämellä, joka ahdistaa, painaa, kipu, sairaus, ikävä, masennus. Meillä voi olla monta syytä. Siksi me olemme seurakunta, että me rukoilemme toistemme puolesta ja siunaamme toisiamme. Että Jumalan armo ja hyvyys ja rakkaus pääsi meidän elämäämme ja Jumalan se taivaan todellisuus murtautuisi tähän pimeään. Yksi ajatuskohta vielä, Kolossalaisten 1:27, Kristus teissä kirkkauden toivo. Paras, kun mä katson sen täältä sanatarkkaan vielä, Kolossalaiskirje 1:27. Koska tuo kirkkauden toivo esiintyy aivan upeassa yhteydessä. Hän on tahtonut antaa heille tiedoksi, miten häikäisevän kirkas on tämä kaikille kansoille ilmaistava salaisuus. Kristus teidän keskellänne, taikka Kristus teissä kirkkauden toivo. Ei kaikille kansoille voimme nyt ilmoistaa salaisuuden. Kristus on toivo. Ei tarvitse jäädä ahdistukseen, pelkoon, pimeään. Onnettomuuksia tulee ja menee, mutta meillä on toivon sanoma. Maailman pieniä ja suuria sotia syttyy siellä ja täällä. Ja tällä hetkellä maailman tilanne Euroopassakin on niin arvaamaton, että suurissa ihmistä pelkästään pelkää, mitä huominen tuo tullessaan. Mutta meillä on se kirkkauden toivo. Tälle maailmalle on lupa ja tällä maailmalla on oikeus kuulla tuo häikäisevän kirkas sanoma salaisuudesta meissä, Kristus meissä, kirkkauden toivo. Pyhän Hengen yhteydessä meillä on Isän rakkaus ja Pojan armo.